soittaa sinulle täältä ihanasta Salmen paikasta. Tämä on Salmi 25 ja otsikoitu pelastuksen ja anteeksi antamuksen rukous. Mä sain tässä pääneudolla yhdellä ihanalla mulle merkitsevällä syntymäpäiväjuhlilla ja siellä sain olla mukana 100-vuotiaan juhlilla, tosin Rääppiäisissä. Ja mä kysyin sitten häneltä, että mikä on hänen pitkän ikänsä salaisuus. Ja hän vastasi näin, että minä uskon, että minun pitkän ikäni salaisuus on, ettei minun sydämessä ole katkeruutta eikä anteeksi antamattomuutta. Mä sanon sinulle rakas, että ota ohje 100-vuotiaan sydämeltä. Että meillä ei ole anteeksi antamattomuutta eikä katkeruutta meidän sisimmässä. Sillä katkeruus aina kun kavalla juonne ja se tekee pesiä ja tämmöisiä rihmasta ja meidän sisimpää. Ja kun me annetaan sen katkeruuden vuosi vuodelta vaan muhia meidän sisimmässämme, niin siitä on lopulta ehkä vaikeakin päästä eroon. Mutta Jumala, joka kaikessa voi vapauttaa, kun me tunnustamme Herran, sä näet miten katkera minä olen. Sä näet miten mä oon niin katkera ja vihamielinen ja anteeksi antamaton ystävilleni ja läheisilleni ja perheelleni ja vaimolleni ja miehelleni. Ja Herrana, tunnustan olevani sellainen. Ja Jumala armahtaa. Halleluja. Ja tiedätkö, siitä sellaista elämää alkaa, kun vapautuu anteeksi antamattomuuden tilasta. Ja siitä katkeruuden myrkystä ja sapesta, mikä ihmisen sisällä voi olla. Kyllä sinä tiedät, mistä minä voin. Jos vaan tunnustat, että ymmärrät. Sinun tykösi, Herra, minä ylennän sieluni. Älä salli minun, Jumalani, sinun minä turvaan. Älä salli minun joutua häpeään. Älkäänkä vihollisen ja saako riemuita minusta. Ei yksikään, joka sinua odottaa, joudu häpeään. Häpeän joutuvat ne, jotka ovat syyttä uskottomat. Herra, neuvo minulle tiesi, opeta minulle polkuse. Johdata minua totuutesi tiellä ja opeta minua, sillä sinä olet minun pelastukseni, Jumala. Sinua minä odotan kaiken päivää. Tällä hetkellä rukoilen. Isä, sä tiedät, onko täällä niitä sieluja, jotka ei ole pelastettu. Sä tiedät, Isää, onko täällä niitä sieluja, jotka ovat niin kuin vaan mukana olevina ja läsnä olevina, mutta eivät ole pelastuksesta osallisia. Isä, mä nyt rukoilen, että Herra, oikein ympäröi ja saara nämä ystävät, jotka eivät vielä ole tehnyt totta, niin kuin kuulimme tänään, jotka vielä surmapaikalle hoippuvat. Jeesus, me rukoillaan sitä ihmeellistä armoa, kun sä oot rakas tullut tänne, niin mä en usko, että sä tulit omasta tahostasi, sä tulit Jumalan tahosta. Sä näit vaivaa ja lähdit tänään liikkeelle, vähän kauempaakin. Miksi lähdit liikkeelle? Sen tähden, että sä saisit kohdata Herran. Ja sinä saat tänä päivänä kohdata Herran ystävää. Ja mä kiitän, että kun sä tuosta lähdet tänään menemään ulos, niin sun sydän on muuttunut. Amen. Kun sinä kohtasit ja minä kohtasin Jeesuksen, niin meidän sydän muuttuu. Meidän elämämme muuttuu. Se muuttui. Jeesuksen veren voima vapauttaa meitä synnin kahleesta. Ei ole muuta mahdollisuutta. Me voidaan tehdä semmoista veretöntä parannusta ja katumusta vaikka kuinka kauan. Mutta jos Jeesuksen veri ei ole sinä vapauttamassa ja sydäntä puhtaaksi vihomassa, niin se on itse asiassa jää vajavaiseksi. Johdata minua totuutesi tiellä. Opeta minua, sillä sinä olet minun pelastukseni Jumala. Sinua minä odotan kaiken päivää. Muista laupeuttasi, Herra, ja armoasi, sillä ne ovat olleet hamasta ihan kaikki suudesta. Ja niin se on. Halleluja. Hän on sama eilen, tänään ja ihan kaikisesti. Ai, hän on sama. Hän on sama kuin ennen apostolisen aikaa. Hän on sama kuin vuosisatain alussa, vuosituhansien alussa. Hän on sama. Eikä hän muutu. Me muutumme, mutta hän ei muuttu. Meidän pitää muuttua, mutta hän on aina sama. Taivas ja maa katoavat, Herra sanoi, mun sanani eivät koskaan katoa. Sen tähden mä en koskaan lakkaa sinulle sitä pahtoksella puhumasta. Älä jätä Jumalan sanan tutkimista. Älä unoha, että Jumalan sana on meille valo meidän vaelluksessa. Se on valkeus meidän tiellämme. Muista, että
Vaikka se tuntuu joskus, että ei mulla ole aikaa tänään Jumalan sanan tutkimiseen. On niin kiire, on niin hektistä ja tuota tätä sitä. Eroita aikaa Jumalalle joka päivästä. Amen. Sä erotat rukoilemiseen ja sä rukoilet uskollisesti. Mutta mä pidän melkein ykkösasiana Jumalan sanan tutkimiseen. Totta kai rukous on yhtä tärkeää. Mutta ykkösasiaksi mä nostan tämän Kristuksen totuuden sanan. Älä muista minun nuoruuteni synteitä. Älä minun rikoksiani. Muista minua armosi mukaan, hyvyytesi tähden, Herra. Hyvä ja vakaa on Herra, sen tähden hän neuvoo syntiset tielle. Onko täällä joku synnitön? Herra haluaa neuvoa sut tielle. Jos olet saanut synnit anteeksi, olet tullut uskoon, niin siellä sanassa sanotaan, että se, joka on saanut kokea, kuinka Jumala on hyvä, niin hän ei halua enää syntiä tehdä. Ei ole enää sellaista halailemista synnin tiellä. Jos vielä on sellaista houkutusta, niin sitten meidän täytyy ja sun täytyy rukoilla, että kerrotaan kokonaan vapautua. Kokonaan. Hän johdattaa nöyriä oikein, hän opettaa nöyrille tiensä. Kaikki Herran kouluttavat arvo ja totuus niille, jotka pitävät hänen liittonsa ja todistuksensa. Nimesi tähden, Herra. Anna anteeksi minun syntivelkani, sillä se on suuri. Tämä on valtava rukous. Tämä on katuvan ihmisen rukous. Katuva ihminen, sä voit rakkaas koska tahansa rukoilla pelkillä Jumalan sanan totuuksia. Ota Jumala vaikka tämän psalmi 25 alat rukoilemaan. Kuka on se mies, joka Herraa pelkää, sen hän neuvoo tielle, joka hänen on valittava. Hänen sielunsa saa nauttia hyvää ja hänen jälkeläisensä perivät maa. Herran neuvo on tunnettu niille, jotka häntä pelkäävät ja hän ilmoittaa heille liittonsa. Minun silmäni katsovat alati Herraa, sillä hän päästää minun jalkani verkosta. Hän anoo vielä, David anoo, käänny minun puoleeni, armahde minua, sillä minä olen yksinäinen ja kurja. Minun sydämeni pakahtuu tuskasta, päästä minun ahdistuksestani. Katso Herra minun kurjuuttani ja vaivaani, anna kaikki minun syntini anteeksi. Amen. Varjel minun sieluni ja pelasta minut. Älä salli minun tulla häpeään, sillä sinun minä turvaan. Amen. Onko sulla tyhjä olo? Onko sinulla näinä aikoina ollut sellainen uskovana, sellainen tyhjä olo? Sellainen olo, että jotain puuttuu ja jotain pitäisi saada enemmän ja se Herran voimaa ja täyteyttä lisääntyvässä määrin. Minulla ainakin on ollut hyvin tyhjä olo. Herra sanoi mulle, kun tänne ajeltiin, että kuinka kuivalla paikalla me olemme. Että oletko sinä jo käynyt eilemmin lähteillä? Oletko saanut jo janota siihen valtavaan janosi niin paljon kuin ikinä sieltä makean veden lähteestä voitkaan janota? Siihen kuivuuteen, siihen mikä uskova saattaa kohdata näinä aikoina. Mä olin tilanteessa, mulle tuli jostakin paikkakunnalta puhelu, ja siellä uskova vaimo soitti ja sanoi, että voitko Pirkko mennä rukoilemaan, että mun mieheni on ouksissa. Ja hän on uskomaton ja hän on pitkälle levinneen syövän kourissa ja hän minua pelottaa, miten tuo miehen käy. Hän ei ota perheeltä mitään vastaan, hän on ollut vähän niin kuin uskon vastainen elämässä. Vaimolla ja tyttärelläkin oli kova huoli isästä. Ja näytti todellakin siltä, että kaikki ei pääty hyvin. Minä menin sille hyvin aralla mielellä sinne Ouksin sairaalaan. Ja tämän miehen tapasin siellä ja mulla ei ollut muuta vaihtoehtoa, kun menin hänen tykönsä. Mä sanoin heti ovelta tultua, niin että mulla on sulle hyvä sanoma kerrottavana. Mä oon tullut kertomaan sinulle Jeesuksesta. Ja kuulkaa, tämä mies oli, Jumala oli hänet jo pehmittänyt. Hän tiesi, että joku tulee ja hän ei torjunut mun menoa. Vaimo sanoi, että hän ottaa sut Pirkko vastaan. No mitä siellä tapahtui? Se tapahtui kaikista parasta, mitä ihmiselle voi tapahtua. Mä sain johdattaa tämän veljen Jeesukselle. Mä en tehnyt sitä väkisin eikä käännyttämällä, vaan mä kysyin, haluaisitko sinä antaa lopun elämäsi Jeesukselle? Hän nyökkäsi ja me rukoilemme syntisen rukouksen niillä sanoilla,
siihen hetkeen annettiin. Ja tämä veli, ei siinä mitään ole semmoista järjestyttävää tapahtunut. Mä Jeesuksen Kristuksen nimessä julisti hänen syntinsä anteeksi annetuiksi. Ja siinä keskustelemme aikamme. Hän oli aika vaihtelias mies. Ja lähdin pois. Kului varmaan yli puoli vuotta, en osaa sanoa vuosiko vai puoli vuotta, kun mä kutsuttiin sille kyseiselle paikkakunnalle julistamaan. Ja siellä seurakunnassa, missä sitten olin, niin tämän miehen vaimo tuli minun tyköni. Ja eräs toinenkin, oli vielä kolmaskin henkilö tuli sanomaan, että et usko Pirkko, miten ihanasti uskossa se veli on. Siis kuka veli? No se veli, kenen luonnossa kävi siellä Ouksessa. Aamen! Sot on niin elävässä ja ihanassa uskossa. Hän elää vielä. Mutta vaimo sanoi, että hänen aikansa on aika tiukilla nyt, aika lopussa, että voitko lähteä mun kanssa tänne paikalliseen sairaalaan rukolle vielä hänen puolestaan. Ja niin me menimme sinne ja siellä yksittäisessä huoneessa oli tämä sama kaveri, joka oli vaihtunut paljon siitä viime näkemistä. Hän oli ihan luuta ja nahkaa. Ne silmänsä olivat kirkkaat ja säteilevät. Ja mä sanoin hänelle, että ihana kuulla, että veli saat vahvasti uskossa. Ja hän nyökkäsi, kyllä. Mutta hän ei voinut kovin puhua. Hän oli hyvin heikossa hapessa siinä kohti. Hyvin pintahengitystä hengitteli nopeata. Siinä vaimon kanssa laulelimme hänelle muutaman hengellisen laulun. Ja sitten mun piti kysyä häneltä, että onko sinulla jotain sanottavaa? Onko sinulla jotain sanottavaa meille? Tämä veli oli aivan hiiren hiljaa. Ja piti olla tosi hiljaa, että kun hän sanoi jotakin, että sen kuulee. Hetken päästä hän sitten katsoi koko ajan jonnekin kaukaisuuteen. Hän sanoi, että 2, 2, 2, 5. Mä katson vaimoon ja vaimo katsoi minuun. Eikä me käsitetty ollenkaan, mitä tämä luku tarkoittaa. Eikä hän enempää puhunut. Minä menin kotiin ja hän meni, en mennyt kotiin vaan matapaikkaan, ja hän meni kotiinsa. Ja kotona ollessa niin yksikäksi on jotenkin Jumalan henki sanoi minulle, Pirkko, se löytyy sanasta. Psalmi 22 jäi 25. Tämä veli oli pelastunut, tämä veli oli ahtaasti, ei pystynyt rukoilemaan enää ääneen, vaan se oli sydämen rukosta. Kuule, miten tämä jäi menee. Sillä hän ei halveksi kurjan kärsimystä. Ei katso sitä ylemmä. Ei kätke häneltä kasvojansa, vaan kuulee hänen avuksi huutansa. Halleluja. Kuolevan miehen viesti ei siitä mennyt. Menikö puolitoista vuorokautta, kun tämä veli lähti uskossa Jeesukseen taivaan ihanuuteen. Ja se oli niin ihmeellinen asia, kun me ei ymmärretä, mitä tarkoittaa 2, 2, 2, 5. Hän sanoo, tämä mies sanoo meille Jumalan sanan paikan. Minusta se oli ihmeellinen asia. Amen. Mä oon täällä Jumalan sanassa ja mä puhun sinulle erästä Raamatun paikasta. Koetko sinä, että sä oot saanut kaikki syntisi anteeksi ja oot vapaa tänä päivänä? Koetko sinä, että Herra on antanut sulle vapauden, ettei ole niin, että sä oot uskovien kokouksessa, sulla on valtava olo ja ihana olo, halleluja. Mutta tästä kotonta tulee se arki taas päälle ja ei ole oikein mihinkään mihin tarttua. Ja se uskon elämä ei välttämättä aina ole niin ihanaa siellä arjessa. Mutta Jumala on läsnä meidän kanssamme kaikkialla joka päivässä. Hän sanoo täällä, mä puhun sulle hyvin tutusta Raamatun paikasta. Hän puhuu heille siellä vertauksen siitä, että ei koskaan tulisi väsyä, vaan rukoilla eikä koskaan väsyä. Hän antaa esikuvan, niin kuin hän antoi monet muutkin vertaukset, hän sanoo. Erässä kaupungissa oli tuomari, joka ei pelännyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luoksensa ja sanoi, että auta minut oikeuteeni, riitä puoltani vastaan. Mutta pitkään hän ei tahtonut, vaan sitten hän kuitenkin sanoi mielessä, että vaikka en pelkää Jumalaa, enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tuo leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Jeesus sanoo tällaisen vertauksen, mutta sitten hän jatkaa. Kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituilleensa?
jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa. Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Amen. Ja täällä on yksi lause, joka puhuttaa tänäkin päivänä tämän jakeen lopussa. Kuitenkin, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maanpäin? Monien rakkaus kylmenee. Ja saatana tulee tuhantinen juoninensa eksyttääkseen, jos valit, jos mahdollista. Me tiedämme sen, että tuhanten juonten mestari on oikeastikin tuhanten juonten mestari. Mä näin ja kuulen kaiken aikaa, miten uskovat eksyy kaikenlaisiin, tiedätkö sellaiseen, jotka on täysin Jumalan sanan vastaisia. Tiedätkö kuinka paljon kaikenlaiset enkelipalvontakurssit ja enkelimatkat on muotia tänä päivänä? Herra armahtakoon sinua. Jos näistä olet ollut mukana tavalla tai toisella, niin tee nopeasti parannus ja sanonut irti. Eräs ihminen puhuikin siitä, että miten hän on ollut sellaisessa tilanteessa ja hän meni hyvin syvälle niissä asioissa. Ja lopulta hän ei pystynyt nukkumaan, hän sai kohdistuskohtauksia. Vaikka hän sanottu irti, hän ei sen päässyt vapaaksi. Tieten tahtoinen, tiedätkö, ihminen itse tekee oman valintansa kautta niitä asioita elämässä, tulee antaa ovi aikkoja, aukkoja vihollisen tulla. Milloin milläkin alueella. Uskova ei ole missään tuommoisissa huuhaa asioissa mukana. Ei missään. Ja jos et ole vielä löytänyt ja oppinut, mitä ne oikeasti on, niin tutkipa Jumalan sanaa. Tutkipa Jumalan sanaa. Tutkipa Jumalan sanaa, niin saat ymmärtää ja tietää, mikä on Jumalasta ja mikä ei ole Jumalasta. Mikä on henkivalloista ja mikä on henkivalloista ja mikä pyhästä hengestä. Mä uskon, että tänä päivänä, jos koskaan on aika, meillä erottaa oikea väärästä. Että me ei mennä niinku silmälaput silmillä, kun olet täysin tiaksa harhaan. Ja sinä päivänä, kun Jeesus tulee, meidän kohdalle tulee totuudeksi se, että he ei löydä uskoa meidän elämästä enää. Me ollaan hamuttu jotain sellaista, mikä ei tuota meille elämää, eikä Jumalalle kunniaa. Jeesus sanoi, että Jumala toimittaa oikeuden aina nopeasti valittaessa. Uskallatko nämä sanoa, että sä oot Herran valittu? Kuinka moni täällä on Herran valittu? Meidän täytyy olla tässä itsekkäitä ja sanoa, että mä kuulun Herralle. Mä uskon Herran ja kehtaan sanoa. Minä en häpeä Herran. Älä häpeä sinäkään. Älä missään tilanteessa. Mutta pidä usko Jeesukseen. Enää päivänä Herra sanoi mulle kokousmatkalle, että pitäkää usko Jumalaa. Ja se on meille sana tänäkin päivässä, Jumalan sana. Toinen sana, minkä hän sanoi mulle lyhyesti ihan joulukuun loppupuolella, tai siinä itse asiassa alkupuolella, hän sanoi 1-2 tilanteessa, jossa olimme tiimiläisten kanssa, hän sanoi mun henkeen, usko koetellaan Moorian vuorella. Mä heti sanoin, Herra, niin. Me tiedämme, mitä Abraham joutui kokemaan Moorian maassa Moorian vuorella. Varmaan elämänsä koettelemusten koettelemus. Mutta sekin osoittaa jo meille, että miten Abraham sitten uskollisena Jumalalle oli tekemässä sen, mitä Jumala häntä pyytää. Uhraa poikasi. Ja kuitenkin viimeisellä, varmasti onko se kuinka kapea sekunti se olikaan enää, nanosekunti, kun se olisi voinut tapahtua. Joskus kun elää Raamatun sanaa todeksi, niin oikein miettii mielessä, että miltä se mahto tuntuu Iisakista. Isä alkaa häntä asettelemaan sinne uhri alttarin päälle ja sitomaan poikaansa sinne. Mahtoiko hän sanoa, että isä, mitä saa oikein tehdä? Ei Jumalan sana sano sitä. Ja yhtä raskaan sydämen kanssa Abraham sen todellakin teki. Hän ajatteli, että minkä Jumala on luvannut, sen hän voi täyttää. Hän on sanonut, että sinun kupeestasi lähtee sinun jälkeläisesi. Ja hän tiesi, että sen, mikä Jumala on luvannut, sen hän täyttää. Ja Jumala on voimallinen kuolleista herättää. Ajattelin, että otti kaikki mahdollisuudet siihen. Jos nyt näin käy tässä, Jumalahan on voimallinen minun poikani herättämään uudelleen kuolleista. Ja me tiedetään, että ei olisi ollut kuin yksi käden heilautus, kun kuului ääni. Älä satuta poikasi! Ja sieltä löytyi sitten se uhrikaritsa, mikä oli tarkoitettu. Mutta mä sanon sinulle, sinunkin uskosi voidaan koetella näin tiukasti. Sä voit joutua Moorian vuorelle sinun uskosi koettelemusten kanssa.
Mutta ystävä, älä anna periksi. Älä anna periksi. Kuinka kauan meillä on aikaa? Kuka sen tietää? Kuka meistä täällä tietää, että kuule, mulla on aikaa tässä porhaltaa tässä vielä muutama vuosi ja eihän se Jeesus nyt vielä kuitenkaan tule. Mutta kun me ei tiedä. Sen tähden elän joka päivä. Et se voi olla vaikka se päivä, kun Jeesus tulee. Elä tätä päivää ja elä sitä päivää. Älä mitään muuta päivää. Ja pidä se, että sinä pysyt puhtaana. Että sun morsiuspaippasi, sun morsiuspukusi, se kaunis salpainen puku on tahdoton ja puhdas. Amen. Mä haluankin, että sun sydämelle tulee kolkutus. Mä haluankin, että se pyhä henki saa kolkottaa sun sydämelle ja omatunto rupeaa soimaamaan sinua. Jos siellä on jotain sellaista, mikä ei kestä päivän valoa, ei kestä Jumalan kirkkautta. Oma tunto on kuitenkin niin mahtava sisäinen ääni meissä. Se on Jumalan antama, että omatunto kolkuttaa, jos uskova rehellisesti on sitä mieltä, kun väärin tekee. Ymmärtää, että nyt mä tein väärin. Omalla tunnolla on ihan taakka tehtävä. Ja miten hän varjelee ja suolee omansa. Se varjelus on ihan todellinen. Ja hiljattain soitti eräs äiti mulle, tai itse asiassa laittoi pitkää tekstiviestikin, oliko se sähköposti vai tekstiviesti, hän kertoi, että kun hänen tyttärensä oli lähdössä aamulla tuolla Etelä-Suomessa töihin, ajoi neljäkaistaista tietä ja yksi joku kiilää hänestä niin läheltä ohi, että tyttären täytyy väistää oikealle ja hän törmää kaiteeseen. Ja siitä tämä auto lähtee heittelehtimään ja pyörii neljän kaistan läpi ja liikenne on ihan vilinä aamulla. Ja hän pyörii siellä autojen välissä autossa kanssa ja törmää sinne vasemmanpuolemaiseen kaiteeseen. Ja auto menee täysin lunastukseen. Tytölle ei tapahdu mitään. Ei mitään. Ja sitten ihmetellään, että hyvä ihme, sä oot ihan ehjä ja sulle ei tapahtunut mitään. Tiedätkö, mitä tyttö muisti yksi kaksi? Minulla oli takataskussa Herran siunaama rukous. Hän oli sitä mieltä, että se oli. Mun Herra oli niin kuin nyt uskomaan mukana aina, mutta hänen sen omana suusta sanottu, että takataskusta olikin Herran siunaama rukous. Jumala on siellä, missä hänen omansa ovat. Ja hän varjelee meitä. Halleluja. Kuule vielä. Tämä on aika puhumaan sitten niille ihmisille, jotka luottaa oikein omaan itseensä ja luulevat olevansa vanhuskaita ja yleen katsovat muita tällaisen vertauksen. Hän sanoi, että kaksi miestä meni yhdessä sinne rukoilemaan pyhäköön. Toinen on varsinaisessa, toinen publikaani. Ja sä tiedät hyvin tämän raamatun paikan. En tiedä milloin olet viimeksi tätä raamatun paikkaa tutkinut. Ja hän sanoi täällä, että variseis seisoo siellä ja rukoilee itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten minä ole niin kuin nuo muut ihmiset. Riistäjät ja nuo väärämieliset ja huorin tekijät. Voi mahdoton kuuleko, jo kilpi kasvo, kuule rintakehän olisi ihan mahdottomasti. Enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa ja minä annan kymmenykset kaikista tuloistani. Olipa esimerkillinen mies. Minä voin kuvitella hänen nousemaan siihen pyhäkön jollekin korkeammalle pöydälle. Korotti itsensä. Herra, katso millainen minä olen, miten hyvä mies minä olen. Ainakin tuo. Publikaani on siinä taempana. Hän ei uskaltanut kovin lähelle edes mennä siellä. Eikä edes tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan lyö rintaansa ja sanoo. Jumala, ole minulle syntiselle arvo. Tämä mies meni vanhuskaampana kotiin kuin tämä fariseus. Parhaimmillaan, tiedätkö meidän uskomme on sinapin siemenen vertainen usko. Se on suuri. Että sen verran Jumala odottaa, Jeesus oman sanansa mukaan sanoo, riittää. Eikö teillä ole sinapin siemenen vertaista uskoa? Jos olisi näin, sä voisit sanoa, tule vuorelle, heittäydy siitä mereen. Ja se sen tekisi. Ajattelen sinapin siemenen vertaisuutta. Vältytään ja varjellutaan tämmöiseltä pröystäilyltä ja omaa vanhurskaudelta. Nimittäin oma vanhurskaus ei pelasta. Se ei vaan pelasta. Täytyy olla Kristuksen vanhurskaus merellä pesty ja puhdistettu. Synneistämme ja kaikesta maailman saastasta.
Jeesus sanoi, että tämä publikaani meni kotiinsa vanhuskaampana kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, se alennetaan. Amen. Ja joka itsensä alentaa, se ylentää. Jumalalla on toisenlainen matematiikka kuin meillä. Hän panee kaikki justi päinvastoin kuin mitä me pannaan. Joka on ensimmäinen, se olkeen viimeinen, ja joka itsensä ylentää, se alennetaan. Ja jos sä tuut juhliin ja sinut on kutsuttu ja joku toinen on kutsuttu, niin älä nyt sinne heti sinne mestarin viereen mene istumaan, vaan ota se jalkapenkki sieltä jostakin sieltä oven suusta. Että saisit sitten kunnian muidenkin kutsuttujen keskellä, kun sulle sanotaan, että älä jää sinne, vaan tule tänne minun viereen. Kyllä suomalainenkin osaa olla itsekäs. Ootko huomannut? Kyllä suomalainenkin osaa olla itseisarvonsa tuntuna. Mä uskon, että Jumala haluaa panna meitä vähän semmoiseen ruotuun, että me voittais nöyrtyä Jumalan väkevän käden alla. Kyllähän meidät sitten aikanansa korjataan, kun se aika on. Amen. Haluatko nää sanoa, että Herra, mä tahon nöyrtyä sun edessäsi. Mä tahon olla siellä, mieluummin siellä jalkajakkarulla, kuin Herra siinä korotettuna ylemmäksi muita. Herra, armahtakoon ja auttakoon meitä. Sä tunnet Raamatun paikan, missä Jeesus sanoo, tai Jeesus on juuri mennyt pyhäkköön ja hänelle tullaan kiusaamaan häntä ja saanut tuoda hänen eteensä aviorikoksesta otettu vaimo kiinni. Jeesus siellä puhuu ja opettaa, niin silloin tulee kirjanoppineet ja variseukset ja tuovat hänen luoksensa tämä aviorikoksesta kiinni otetun naisen. Ja he sanovat, että opettaja, että eikö olekin niin, että kun tämä nainen on tavattu itse teosta, aviorikosta tekemästä, niin eikö Mooseksenlaissa olekin kirjoitettu niin, että tuommoisen pitää kimittää? Mitä sinä muuten olet mieltä? Ja tämän he sanovat saadaksensa hänet syyttää häntä josta kustaa, että osaako tämä mies sanoa oikein, niin kuin laki Mooseksenlaki sanoo. Mutta Jeesus tekee jotain ihan kummallista. Kun tämä kysymys langetetään Jeesuksen eteen, Jeesus tekee jotain kummallista. Hän kumartuu maahan ja piirtää sormella jotakin sinne maahan. Kun he yhä uudelleen kysyvät häneltä, että hän ojentaa itsensä ja sanoi, että joka teistä on synnitön, niin saa nakata ensimmäisen kiven. Suurin piirtein, että ole hyvä vaan, että sinä, joka olet koet olevasi synnitön, niin nakkaa ensimmäinen kivi. Ja taas hän kumartuu maahan. Hän ei seuraa sitä tilannetta sen kummemmin. Hän kumartuu maahan ja taas kirjoittaa sinne jotakin. Ja kun nämä kaikki miehet ja henkilöt, jotka toivat häntä sinne, tämän kuulivat, niin heidän oma tuntonsa todisti heidät syyllisiksi. Menivät he pois. Pikkuhiljaa sieltä lähtee huomaamatta pois. Kokonaan pois. He litesivät paikalta. Mä uskon sydämessäni, mitä hän kirjoitti. Mä uskon, että hän kirjoitti jotain. Ja mä en tiedä, sinä varmaan sulla on joku ajatus tähän, mutta minulla on semmoinen ajatus siitä, että Jeesus kirjoitti sinne Santan tämän maan. Kolmas Mooses 20:10. Ja nämä laintuntijat miehet tajusivat, jassoo, parempi häipyä. Nyt on parempi kuin ihan vaan livahtaa pois. Sillä tuo Raamatun paikka sanoo, että kun nainen ja mies tavataan aviorikoksesta, niin molemmille tulee syy. Molempia pitää rankaista. Ja nyt onkin sitten kysymys, että nyt rangaistaan tuota naista. Mä sanoisin ihan, sano tarkkaan täältä. Kolmas Mooses 20. 10. Ja täällä sanotaan näin. Jos joku tekee aviorikoksen toisen miehen vaimon kanssa, jos hän tekee aviorikoksen lähimmäisensä vaimon kanssa, niin heidät sekä aviorikkoja mies että aviorikkoja nainen rangaistakoon kuolemalla. Ja nyt nämä miehet, jotka tuovat tätä naista, ovat sitä mieltä, että Mooseksen laissa tämä nainen täytyy kivittää hengiltä. Tiedätkö, Jeesus on aina oikeudenmukainen. Hän ei koskaan syytä. Hän sanoo, mä en ole tullut teitä tuomitsemaan. Sillä teillä on kyllä tuomitsija. Ja vaikka minä tuomitsisinkin, olisin minun tuomioni oikein. Jeesus tiesi kyllä,
Kun hän nousee seuraavan kerran seitä ylös, hän ei näkään ketään muuta kuin tuon naisen. Ja sanoo tuolle naiselle, että nainen, että missä ne ovat, jotka sinua syyttivät? Eikö kukaan ole sinua tuominnut? Niin hän sanoo, Herra, ei kukaan. Jeesus sanoo hänelle, en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä vastedes enää syntiä tee. Sydämessäni minä uskon, että tuo naisen sydän muuttui. Että tuo naisen elämä muuttui siinä kohti, kun hän kohtaisi kasvoista kasvoihin Jeesuksen. Ja Jeesus julisti hänelle synnit anteeksi. Halleluja. Jeesus puhuu heille, minä olen maailman valkeus, joka minua seuraa, se ei pimeydessä vaella, vaan hänellä on olema elämän valkeus. Sinä todistat itsestäsi, sinun todistuksesi ei ole pätevä. Kyllähän Jeesusta vainottiin. Kyllähän Jeesusta, Jeesuksen sanoja tehtiin tyhjäksi. Jopa sanottiin, että sinä viivaajien päämiehen voimalla parannat sairaita. Ja niin edelleen. Ja sinä riivaajan, niin kuin riivaaja on sinussa ja sinä puhut riivaajan voimalla. Jeesus sanoi, että vaikka minä todistankin itsestäni, on todistukseni pätevä. Sillä minä tiedän, mistä minä olen tullut ja mihin minä menen, mutta te ette tiedä. Mistä minä olen, mistä minä tulen, ettekä minne minä menen. Oletko sinä joutunut uskosi tähden tiukille ja vainotuksi? Onko kukaan joutunut oman uskonsa tähden vainotuksi? Täällä on muutamia käsiä ylhäällä. Kaikissa tilanteissa, missä me ollaan, kaikissa tilanteissa, joissa tiedät, että sä et ole vääryyttä tehnyt, sä tiedät, että sä et ole Jumalan sanaa pilkannut, etkä Jeesuksen Kristuksen nimeä, puhumattakaan Pyhän Hengen pilkasta, niin sä voit olla täysin turvallisella mielellä. Vaikka kuinka sä joudut kuule nuolten ja syytösten ja vainoamisen kohteeksi, niin tiedä, sinä et ole yksin. Mä olin jossakin tilanteessa, joka oli hyvin tiukka mun elämässäni. Mä olin tilanteessa, mä olin ihan seinää vasten, olin ahdistettu. Ja minä en tehnyt mitään väärin. Mä en tehnyt yhtään mitään väärin. Mä en jaksa, enkä halua tässä kertoa sitä seikkaperäisesti sulle, mitä tapahtui. Mutta kun mä siellä yhden kirkon käytävässä, siellä eteisessä menin, ja mun tuli väkisellä itku, koska mua niin sattu. Niin siinä tuli yksi mies ja sanoi, että täällä joku leikkii Jumalaa. Oi. Tuolla kirkossa. Mutta siinä kohti, kun mä olin, niin Pyhä Henki sanoi minulle, tyttäreni, minä olen sinun kanssasi. Ja se tuli niin painokkaasti. Mä ajattelin, että halleluja, että tapahtui mitä tapahtui, Herra, kun sä oot mun kanssa meni. Ei ole mitään hätää. Ei ole mitään hätää. Vaikka sut kuule, siihen justiin ristiin naulittaisiin kuule, ihmisten keskellä ei ole mitään hätää. Kun mestari on meidän kanssamme, halleluja. Kuka voi olla meitä vastaan, kun Herra on meidän puolellamme? Etipä kuule joku tuomari, joka voi olla vastaan, ei kukaan. Ja se on ihana. Ja se on meidän varmuutemme. Se on meidän varmuutemme. Ja sitten älä epäile. Me sitten epäilemme monta kertaa. Jeesus sanoi siellä yhdessä Raamatun paikassa, että sen tähden, kun teidän vähä tai heikko uskollisuutenne tähden, te ette voineet vapauttaa tuota vasta, jota henki heittää, milloin tulee, milloin vetee. Jeesus, miksi me ei voitu sitä vapauttaa? Miksi me ei voitu sitä tehdä? Jeesus sanoi, että teidän vähä tai heikko uskollisuutenne tähden. Hän sanoo toisessa kohti, missä teidän uskonne. Mä oon kuule ottanut semmoisen kivan tavan ja ota sinäkin, jos siltä tuntuu, että sano Herra edessä, että Herra, lisää minulle uskoa. Apostolit rukoili tätä, kun Jeesus oli kertonut heillä tilanteista ja ei ole uskoa, ei ole kerta kaikkiaan. Jeesus, lisää meille uskoa. Anna meille, Herra, sen määrän mukaan, minkä sä oot mulle aivoitellut. Hän jakaa henkeänsäkin, ei mitalla. Hän antaa sen mukaan, miten me kykenemme vastaanottamaan, miten me kykenemme hänessä hänen tahtonsa mukaan toimimaan. Ei ole helppoa, ihmiselle ei ole helppoa, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Mä tiedän, että sinäkin tiedätte, oot varmaan henkilökohtaisesti kokenut niin kuin fyysistä parantumista. Oot saanut kertakaikkisesti parantua jostakin vaivasta. Jeesuksen Kristuksen nimessä rukoiltaessa. Ja mä en tiedä, oletko kuullut tai et, mutta Suomessa on hyvin paljon niitä, jotka ovat kohdanneet Jumalan rakkauden ja arman juuri näillä alueilla.
että Herran henki on tullut ja parantanut ja tehnyt ihmeitä. Ja ne on koko ajan mulle ainakin tosi suuria asioita, kun Jumalan henki tulee ja parantaa. Hän on niin ihana. Rakastatko nähdä Jeesusta? Ainakaan kaikki ei niin sanota. Mä rukoilen, että sun sydämiesi tulisi oikein todellinen rakkaus. Semmoinen rakkaus, joka ei ole sama kuin miehen ja naisen välinen. Ei ole avioliittorakkautta, vaan on paljon suurempaa. Se on sitä rakkautta, sitä agapeeta, jota ei voi ihminen itsensä tuottaa, vaan Jumalan henki vaikuttaa meissä sen Jumalan rakkauteen. Ja musta oli ihana, kun tuo veli kertoi siitä ystäväasiasta, kun vasta oli ystävänpäivä. Herra sanoi minulle, että hän on niin kuin meidän paras ystävä. Meillä on ystäviä tässä, paljon ystäviä. Sä oot muuten mun sisko tai veli. Halusit tai et. Sä muuten ohjelma. Nimittäin, me ollaan saman isän lapsia ja silloin me ollaan siskoja ja veljiä. Eikö vaan? Se on ihana kuule, kun me ollaan sinä päivänä, kun me ollaan taivaassa. Mä tunnen sut sinun näöltä ja sä tunnet minun näöltä. Ja me ollaan siellä, mutta ei meillä tämä liha peri taivasta valtakuntaa, vaan me olemme lihan hengen ruumissa. Liha on jäänyt tänne maan katoavaisuuden vetovoiman alle. Me olemme henkiruumissa, mutta meidät tunnistetaan meidän omalta näytä. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Joku on sanonut, että taivassa ollaan vähän yli 30. No en tiedä, onko se niin, mutta... Että 90-kin muuttuu 30. En minä tiedä, onko se niin, joku on näin sanonut, että Jumala sen tietää. Jeesus tuli, että tämäkin nainen, jota syytettiin, varmasti syystä. Ja hän sai kohdata Jeesuksen ja sai sanat, mene äläkä enää syntiä eteen, älä enää vasta edes enää syntiä eteen. Minunkin kohdallani tapahtui niin, että erään henkilön kohdalla, sekin on niin pitkä tarina, että mä en seikkaperäisestä tästä kerro, mutta mitä, mä sain tämän sanan suuhuni hänen kohdallaan, mene äläkä enää vasta edes syntiä tee. Hän oli merkittävä henkilö ja hänellä oli pikkusen lipsahtanut noin totuuden asiat sivuun, että hän oli lähtenyt toisen vaimon tai toisen henkilön kanssa matkalle ja oma vaimo jäi sitten Suomeen. Siihen liittyy monia tilanteita, mutta sitten tuli mun rukoiltavaksi ja kysyi minulta, että voitko rukoilla minun puolestani. Ja hän todellakin tuli siihen ja sitten rukoilin. En tuntenut tätä miestä. Ja tämä sana tuli hänelle. Mene, äläkä vasta edes enää syntiä tee. Hän tuli seuraavana päivänä siihen samaan hotelliin. Hän on tämän tapahtui Israelissa. Ja tuli sanomaan minulle, että mulla on kysyttävä sulta, että kuule, mitä ne tarkoitti ne sanat, mitä sä eilen sanot, että mene, äläkä enää syntiä tee. Mitä ne tarkoitti? Mä sanoin hänelle, että ne tarkoitti, että mene, äläkä enää syntiä tee. Sitä ne tarkoitti. Jumala ei syntiä siunaa. Tiedätkö, että on niin hyvä lapsi Herran edessä, että Jumala siunaa sun jotakuta synnin elämää sun sinussa. Hän ei syntiä siunaa. Hän odottaa meiltä puhtautta. Hän odottaa meiltä parannuksen tekoa. Kyllä meistä jokainen osaa parannusta tehdä, kun omatunto sanoo, että nyt mennään väärään rataan. Kuule, nyt sä oot eksynyt totuudesta pois. Jos sulla tänä iltana on jotain semmoista, sä tiedät, ihan oikeasti tiedät, että tää on sellainen asia mun elämässä, että tää ei Jumalan kirkkautta ja läpäise, tässä mä jään kiinni. Niin tiedätkö, nyt on vielä armon aika. Nyt on vielä aika, nyt on vielä mahdollista tulla ja sanoa, että mä tunnustan. Minä en ymmärrä sitä. Mä oon niin huono ymmärtämään montakin asiaa, mutta tätä mä en ymmärrä, että voi jään täältä eikä sanoa, että kaikki sinun syntisi ovat anteeksi annettu. Minä olen Raamatusta lukenut, että tunnustakaa syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta. Meidän täytyy ensin antaa synti ulos omalla suulla, muuten se synti ei jätä rauhaa sinua. Sitä ei saa siunauksilla peittää toisen elämän syntiä, vaan se pitää tunnustaa, se pitää hyljätä ja sen jälkeen saa armon. Eikö vaan? Kyllähän se minun mielestä Raamattu niin opettaa. Tänä päivänä on niin paljon pimeä. Surullista on nähdä, että uskovienkin elämässä on paljon sellaista, mikä on todellakin vasten Jumalan tahtoa. Eräs mies tuli jossakin rukoiltavaksi ja sanoi, Pirkko, että voitko julistaa mun synnit anteeksi? Mä sanoin, mitä syntiä sä oot tehnyt? En mä voi sanoa.
Mä sanoin sepä sanoi sitten siinä, että minäkään voi julistaa anteeksi. Ja sitten sanoin, ja se oli hyvin vaikea, hän kiemurteli puukaa siinä ja tuntui, että ei millään saa sanotuksi. Ja hän oli kiinni sellaisesta, hän, mun perhe tukku, niin hän meni sinne nettisivuille ja katseli, siellä on luvattomia sivuja. Ja hän tiesi, että hän irstautta ja saastaisuutta silmiensä kautta ammentaa itsensä. Lopulta hän sitten sanoi, että mä oon tiedäksä pornossa kiinni. Mä oon näissä kaikissa tilanteissa kiinni. Että mä sanoin, okei, haluatko vapautua siitä? Haluan. Mä sanoin, haluatko todella vapautua? Haluan. Sillä se on ihan turha, että jos pesty sika ja rykee ratakassa, niin se on aivan turha, jos me uuden kerran mennään siihen samaan syntilätäkkään. Ja niin tämäkin veli sitten halusi vapautua. Jumala suullaan hän tunnusti, että hän on tässä kiinni ja Jumala armahtaa ja auttaa, mä tahdon vapautua. Kyllä meidän täytyy omalla suullamme tunnustaa oma syntisyytemme, oli se mikä tahansa se alue. Amen. Onko sitä vaikea ymmärtää? Ei. Ja tämä mies lähti kyllä siitä ihan iloiten. Minä sain Jeesuksen Kristuksen nimessä julistaa hänen synnit anteeksi. Ja ettei tämä ota enää tämä henkivalta hänestä otetta. Mä tykkään, että se on saastaisuus ja irstaus. Amen. Anteeksi, mä joudun pikkasen kurkistamaan. Meillä nimittäin on täällä aikaraja. Ja mä katson, meitä on täällä muutama. Niin saattaa olla, että sä haluat ehkä henkilökohtaisesti, että sun puolesta palvella ja rukoilla. Ja mä oon hyvin valmistunut siihen. Tai mä haluun, mä oon altis palvelemaan sun puolesta. Mutta että ettei kello juosta kipitä kohta jo 9:30, että jokaisen puolesta kerrottaisiin rukoilla, niin sopiiko sinulle nyt sitten sillä tavalla, että mä annan tälle ihanalle Irenelle tässä vielä puheenvuoron lyhyesti. Ja kiitän siitä, että olette jaksanut kuunnella. Ja kiitän siitä, että eräänä päivänä me ollaan samassa taivaassa kaikki. Ei ole muita taivaita, kuulkaa uskomia. Halleluja. Mä haluaisin, että sä rukoilet mun kanssa vielä lyhyesti. Ja me rukoillaan se sillä sanalla. Sä oot oppinut rukoilla, anna meille meidän syntymä anteeksi. Me rukoillaan nyt sana, anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme velallisille. Nyt me rukoillaan. Rukoile tämä sydämestäsi. Sano se omalla suullasi ja sano se niin, että se kuuluu. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille meidän velallisillemme. Äläkä saada meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja seurakunta todellakin sanoo, aamen. Aamen, aamen,